Hello, and welcome back. We slept surprisingly well in Marianne parking lot. Siellä aukeaa kuule ovet. Ai Mariaan. Marja-Leena aukasi ovensa. Ai niin sä et oo saanut syötyä sitä itekään. Mä kuvaan. Se on tosi hyvää. Ei ole. Mutta siis tää on konseptina tosi hyvä. Konseptina on ja... Mutta tää vähän vaihtelee, kun tää on vähän aina sen mukaan, mitä on tavaroita. Voisitko hoitaa silleen, että se ei vaihtele se konsepti? Että saa sitä niinku siis... Laadun varmistus. The day before we did a bit of shopping and restock the essentials. Let's talk about the prices in Marianne for a moment. This really surprised us because grocery shopping here is unexpectedly expensive. Some of the items are starting to be even pricier than in Europe. For example, 150-gram mini mozzarellas cost €2. 1 liter of Coke costs 69 cents. 4-pack of yogurt costs 1.50. Fresh mint 70 cents. 3-pack of sliced mushrooms 2.60. Pack of 5 chocolate bars €3.50. From Marianne, you really shouldn't buy vegetables. They are way more expensive there than they are in the local markets. Hyvältä näyttää. About the local cheese. We have pizza oven with us, so naturally we did some pizza. It was the first time that I bought the cheese, or we bought the cheese, and I put the pizza in the oven, and the cheese just burned. It was so dry and hard that it wasn't usable. Then we found another packet, and pretty much the same thing. It was a bit softer, but still really hard. Then we found those mini mozzarellas. They sell those in at least in Marianne, and well, that's like normal mozzarella. It's in the brine and it's soft, and you can and you can use it to make pizza. But like I said, the normal mozzarella here isn't normal mozzarella, and they have this thing called cheesarella, and I don't know, we haven't bought that, but it feels the same. It's really hard, it's really dry, and maybe it's for the pizza per. Who knows? Anyway, it was time to hit the road again. We were on our way to Tata and stopped along the way. Just a quick pit stop for Kerttu and Sissi. It's really sad to see piles of trash along the roads, and unfortunately it's something you see far too often. After a long drive, we finally made it to the campsite. Driving days, especially long stretches, can be surprisingly exhausting. When we finally arrived, both of us were a bit on the edge. Hello. Do you speak English? Yes. Are you open? Do you have space for us? Yes. We have a lot of space. Yes. So can you go directly? Okay. And it should indicate there, okay? Okay. Okay. Eli eteenpäin ja mikä vaan paikka siellä. Missä niitä on niitä paikkoja? Me vaan siis sanoin, että aja eteenpäin ja mikä vaan paikka siellä. Straight, yeah. Mutta missä niitä paikkoja on merkitty? No odota. Vai onko niitä paikkoja merkitty? Onko? No ei. Niin. Sä vaan niinku... Niin se käski mennä eteen. Hei, rauhoitu! Ja sun ei varmaan tarvi muuta kuin... Koska sieltä käppäilee perässä, niin Niin. Se... Mitäs se näyttää? On. Juu. Ei oo noin. Vaan...
No, kannattaako meidän näin kauas ajaa noista? Okay, still. No, you can choose. Okay, You like to park right there okay, okay, or this as you like. No problem. okay, Okay? okay. Eli halutaanko me... So that's not so like we can choose Yes, anything. you can choose anything. Okay, okay, But be careful with the with okay. Not soft one. Okay, yes. Haluatko sä jalkautua ja katsoa paikkaa? I'm thinking, do you have showers somewhere? What is the... yes. Have a shower. Yeah. Halutaanko me niinku lähelle niitä? Vai? Kyllä, mutta sieltä voi kävellä. Tai siis... Okay, we put here. Yeah. The first evening was calm, we just took it easy. This campsite was actually a bit different from many others. It's owned and run by a woman, and you could really feel it in the atmosphere. It was really cozy place. Lots of space for motorhomes and caravans, plus tents for other travelers. There are a restaurant and a little seating areas to hang out. The second day was sunny and warm. We spent the day doing bits and pieces around the vans. The Bluetti in Mad Max wasn't charging while driving, so Mirko and I worked on a fix and it turned out really damn good. Henna, Hanna and Mirko went for a walk up a nearby hill. In the evening we ate at the campsite restaurant and the food was amazing. We ordered chicken and vegetable tagine. At restaurant we met this Spanish-Austrian couple and started talking. We kept chatting the next day too until it was time to move to the next wild camping spot. Tutko sylkkyni? Kertulla mennessä vähän mennä hermo siinä, kun vähän häntä riepoteltiin siinä. Sieltä läks. Ne oli Joo. Vähän konkkua ja vähän pölyä. Saa heiluttaa. heiluttaa. Hanoi. Miksi mä sanoin, että saa heiluttaa? Mun täytyy syödä joku hätäävä ropatukka tuolta, jos niitä vielä on, koska mulla verensokeri lähtee kyllä. Sieltäkö me tultiin? Our next stop was near El Mahmidia. Tähän se nyt suunnitteli. There were bones everywhere around the area, and not far away we even found camel remains. Kerttu and Sissi were absolutely losing their minds. Ja annetaan niitten olla. Joo, ja tänne. It was fairly close to the road, but surprisingly we couldn't hear any cars. We found some fallen trees nearby and decided to make some firewood, thinking about the sauna time and a campfire.
Oh, and Henna upgraded our teapot. She wrapped a leather cord around the handle because it got way too hot when heating. It really turned out perfect, and honestly, we used that thing a lot. We stayed on the spot for 2 nights. On the second evening we lit a small campfire, but tiredness hit the van lifers hard, and we were all in bed before the fire had even burned out. Let's jump back to 2023. Back then, we were both still working regular day jobs, and traveling had to fit around that. Okko had already been fully remote since 2019, but for me, remote work was only possible a few days a week. Surprisingly, working remotely together went pretty smoothly, even in such a small space, especially when you are nicely curled into a C position. Olen miettinyt sitä, että onko siihen mahdollista saada semmoista niin kuin vähän tarjotinta. Okei, joo. No niin, no sitten se ei ole pakollinen. Eli 540 asennettuna ja siinä on se ulkotäyttö ja sen saa pois. Ja nyt siihen alkuperäiseen kysymykseen, eli aikataulu, minkälainen työjono. Okei, niin että sulla on sillä lailla on aikaa. Joo. Tuota. Mitenköhän se oli Klaukkalassa? Kyllä, kai sen varmaan voisin tehdä sen paikan ainakin ja silleen. Meillä on vasta siis syyskuun puolessa väli ollaan lähössä, että sinänsä ei ole niinku mitään. Voidaanko tehdä niin? Mä soittelen sulle vaikka myöhemmin sitä aikaa. Joo, hei, kiitos sulle, hieno homma. Joo, moi. 540. Ei ole pahaa mun mielestä, ihan ihmismäisiä hintoja. Siihen saa sen ulkopuolisen täytönkin samaa. Ja kyse oli kaasupullosta. Eikö? Kyllä. Täytettävä tankkisäiliö. So, we had already decided we were going to chase the sun in mid-September. That gave us about 2 months to get everything sorted. After the workday, we headed to our next overnight stop. We already had coffee company waiting for us, as we'd planned to meet up with our dear friend Maikki. Maikki had also just started a brand new kind of adventure for herself. She'd taken up boating. Mutta se siis purettiin ihan atomeiksi ja sitten se hiottiin ja maalattiin ja me haluttiin niin kuin mahdollisimman paljon säilyttää sitä materiaalia, mitä siinä oli. Siihen ei ole oikeastaan uutena nyt tullut sitten muuta kuin jotain niitä pilssipumppuja ja semmoista, mitä on pakollista. Se imee sitä vettä sieltä, eli tulee vaikka sadevettä tai sitten jotain pohjasta. Mutta siis se on nyt minkä vuoden? 71. Se ei ole ihan tuore. Ei. Siksi se on niin sika hieno. Joo. Kun mä varmasti. Tykkään, mutta se penkit me päällystettiin just sunnuntaina. Yksi sunnuntai meni siihen. Ja... Miten te päällystitte ne? Te ompelit sä siihen sitten? Ei, kun me vedettiin ihan siis niinku keinonahka. Joo. Ja niinku niiteillä. Niin, kun se saa sinne piiloon. Sitten ne niitit. Joo. Onko se nyt semmonen niinku päivävene, onko siinä alhaalla joku? Mulla ei ole siis mitään. Mä näytin sulle kuvan. Oliko se sininen? Ihan semmonen. Joo. No niin, no kyllä mä sitten tiedän. Joo. Se on niinku retkeilyvene. Se on semmonen retkeilyvene. Olisiko hauska mennä silleen, että katsotaan joku spotti, mihin te pääsette veneilemään tällä? Vierasvenesatama joku. Niin, semmonen, missä on karavanialue. Niin. Eikä tarvii päästään ihan sillä Niin kyllä, siis monethan yöpyy niissä vierasvenesatamissa. Siitä vaan paljon keskustelua, että jos niihin rupeaa kempsaa tyhjentää ja tuommoista, niinku, nehän maksaa veneilijöille. Niin, että sitten jos ei tyhjennä, mutta hyödyntää vaan parkkipaikkaa, niin mä nyt tiedä, että onko se niin. Eihän me olla ikinä sit veneilty. Meidän täytyy kyllä nyt sanoa, munkin täytyy nyt vähän ylpeyttä niellä, että en kaikkea tiedä tästä aiheesta, että täytyy vähän
Sitten täytyy vaan mennä. Täytyy vaan niinku lukea netistä ohjeita. Moikkaa kaikkia ja heiluttaa, niin saa paljon anteeksi. Kyllä, ja se pätee myös tässä niinku ihan sama, minkä mä oon huomannut, että jos ihan mikä tahansa vene tulee vastaan, niin kaikki moikkaa. Sama kuin karavaanareilla. Onko siellä se? Okei. No se on oli kiva juhannusaattona olla vesillä, kun kauhea liikenne ja kaikki käsipystyssä. No siis tuo tuurissa sama homma, kun me lähdettiin sieltä, mä olin sieltä, että ai niin, pitääkö näille moikatakin, kun siellä oli koko aika joku, ja sitten siellä joku sit kuitenkin moikkasi, kun että ei pysty. Aika harva tuttuja. Ei nähty edes Vesaa. Siis mekään ei ollut kahtena vuonna nähty Vesaa. Mä olen ihan pettynyt, siis mestari ei ollut paikalla minään kertaan. Okko moved the van a bit for the night to a more sheltered spot. Finding the right position for the van can be surprisingly tricky at times. Laitetaan vielä vähän paremmin. Hyppää sä tonne, niin mä menen kuskiin. Minkälaisen kion sä sinne oikein teet? Mau. Ei, mutta siellä on se laskusyys. Täällä taas While Okko goes to grab something to get the fire going, I'll say a few words about this place. We are at a Kota shelter that was built and is maintained by the local village association here in Punkalaidun. Similar Kota shelters can be found all around Finland. Some are freely open for everyone to use, while others can be rented. No niin. En mä sitä saanut vielä. Jos tulee se mitään sytykettä, se voi olla se syy. Mutta sitten sä käytät tästä. No. No. Vähän laiska. And this is why I do the editing. Nyt se lähtee. Löitkö päähäs?
Fire. It's one of the most powerful forces humans have ever learned to use. At first, fire was not something we controlled. It was something we feared. But one day, humans learned to carry it, protect it, and feed it. And that changed everything. Fire gave us warmth. It meant we could survive cold nights and colder seasons. It gave us light, so the day did not end when the sun went down. It created safe spaces. Around a fire, animals keep their distance and people gather closer. But fire did even more than that. Fire helped shape the human body and mind. When we started cooking food, we got more energy from the same meal. Over time, that meant that humans could spend less time eating and more time thinking, building, exploring, and creating culture. In nature, some plants even rely on fire to reproduce. Some seeds open or germinate better after heat or smoke. Fire helps reset the forest. And yet, fire always comes with a shadow. It can destroy homes in minutes. It can turn forest to ash. Fire is transformation. It changes everything it touches. Wood becomes heat, smoke, and ash. Darkness becomes light. So when you watch fire, you are watching an ancient power, a reminder that one small spark can change everything. Taiset ihan. Todennäköisesti haisee ihan savulle. Se itse asiassa haisee ihan ulolle. Semmoselle vähän mullalle, mutta sehän penko siellä kyllä. Vuola vaan valluu. Jätetäänkö aamuksi vai otatko nyt? Otat nyt. Kerttu kannattaa jättää aamuksikin jotain. Ei ole yhtään aamuksi. Mitä sä syöt? Kekuja. Maikin kekut. Maikin kekut. Sulla on tuolla edellisetkin jäänteet vielä olemassa. Mulla on myös Filippiino ja uusi paketti. Oikeesti? Oikeesti. Maikin kekut! Maikki. Kiitos. Hei. Et ollutkaan ahmatti. Sä ihan itselles kyllä niitä ostit. Ostinkin, mutta hyvällä syyllä, kun sanoin, että Maikille. Sitten palataan tänne studion tähtien katseluiltaan. Ja mutta nyt matkaamme aikamerkin myötä kello 19 uutisiin. Eikö sä omaan paikkaan sinne tonne? Täällä on keputin hyvä pöllötellä. Siellä ei... Vai haluatko sä tänne? Ootas, otetaan sulle siihen vähän. Kauheita tämmösiä. Tule. Noi. Säkö haluat sylkyssä olla? No eikä, kun mä teen sulle tilaa siihen. Kato, kun mun pitäis vähän tehdä töitä. Mulla kuule alkaa hirveä vianselvitys. Miksi ei toimi? Miksi integraatiot eivät toimi? Se meni tonne. Sä aivot ojaa. No yritin. Tämmöiset näin kapuiset tiet on kyllä vähän pelottavia. Tai siis, että mihin mä tästä sitten väistän, jos... No tossakin tonne, mutta pitääkö mun sit vaan peruttaa? Vai mennäänkö me isomman oikeudella? Ei. Ei, kyllä me mennään isomman oikeudella. Mulle tulee aina mieleen, kun tällä menee, niin
se Akuan kanssa se, missä ne menee sillä matkailuautolla. Vai onks niillä vaunu? Se mikä kasaa itteensä silleen hienosti. Joo. Ja sitten ne syö sitä maissia siellä. Joo, just se. Näetkö sä tulleeko siellä? Mesiangerro on täälläkin. Onkohan siellä meidän alapihalla sitä? Ai niin, tee rauhassa töitä. Sen mä sanon vielä, että sitä mä odotan, että meidän ei ole pakko liikkua. Esimerkiksi tuonnekin mä olisin voinut ihan mielelläni jäädä vaikka niinku oikeasti toiseksi yöksi. Että siellä ehtis vähän tutkia. Joo. Sitten reissulla ei ole pakko. Ei olekaan. Ja tällä hetkellä se on vaan susta kiinni. Niin, mä tiedän. Tai niinku, se on mun töistä. Se ei ole minusta, vaan se on mun töistä. This time we learned that sometimes you have to put in a bit of effort to get the flame going and to let the transformation begin. And sometimes it's a good idea to simply focus on what you are doing. Ja ei, anteeksi. Meidän olisi pitänyt kääntyä tosta, mutta... No voitko, sun pitäisi olla ehkä miettiä siellä sitä ajamista. Mä mietin.